Oikein hyvää ja lähtisitkö silloin kanssani järvelle kysymyksiä herättävää iltaa kaikille. Kuten huomaattekin, on koppimme kattoprojekti edennyt jo siihen vaiheeseen, että räystäslaudatkin ovat paikallaan ja niitä tässä jo maalailemme. Kahdesta syystä. Se on ensinnäkin helpompaa tässä vaiheessa ja toisekseen siitä syystä, että joudumme tekemään tämän vanhalla tyylillä, eli tämän harja eli reunahuovan taittamaan tähän päälle. Nykyäänhän, jos meillä olisi varsinkin varaa, niin käyttäisimme tässä reunassa kulmapeltiä, mutta tämä nyt kun on vain tällainen harrasteluprojekti, niin teemme sen vanhaan tyyliin, joka uskomme kyllä kestävän 20-30 vuottakin ihan hyvin. Mutta sen takia on hyvä, että tännekin alle menee tuota suojaavaa maalikerrosta. Itse ruodelaudat surrailimme kuitenkin tälläkin kertaa ruuveilla kiinni. Se on tätä päivää ja suoraan sanoen emme viitsineet näin pientäkään määrää nauloja nakutella. Sitten kun huovan laittoon pääsemme, tai sanotaan räystäslaudoista vielä sen verran, että kaikki nämä nurkat koitimme ajatella tietysti sillä lailla päin, että mistä päin vettä valuukin, niin se pääsisi aina valumaan tänne alasuuntaan, että sinne ei muodostuisi mitään kosteita pisteitä, mitkä lähtisivät mätänemään. Eli siis aina nämä liitokset kannattaa ajatella, mistä päin se vesi tulee ja miten se pääsisi täältä syöksymään alaspäin sillä että se ei jäisi mihinkään väliin muhimaan. Ja Kari Tapion laulusta tuttuun tyyliin, sydänpuoli säätä vasten, siinä sen salaisuus, sen me Sulon kanssa tiedämmekin. Itse huovan laitto aloitetaan täältä tuolta matalammalta puolelta. Ja tämä nakutellaan sitten tähän vain kiinni. Ja sen päälle tulee sitten tämä palahuopa. Ja se lyödään aina täältä piilosta sitten tällaisilla. Jos minulla nyt yhtään on taskussa, vielä sattui yksi löytymään, täytyy hakea lisää. Niin tuosta ja seuraava kerros peittää aina sen ja niin edelleen edetään, kunnes katto on valmis. Ja valmiin katon te varmaan tulettekin seuraavassa ja viimeisessä osiossamme näkemiin. Tässä huovan laitossahan tulee huomioida sellaista, että täällä on tällainen repäisin muovi, jonka alla on liimapinta, joka sitten tähän karheaan lautaan jää kiinni. Mutta nyt varsinkin, kun käytämme tämmöisiä jäännöseriä, jotka ovat lojuneet tuolla varastossa ties kuinka kauan, nämä huovat saattavat olla kosteita tai tämä liimapinta jo mennyt vanhaksi. Silloin me voimme tietysti sitä yrittää vähän herätellä kosanipolttimella tai sitten sutimalla tänne lisää tervaa alle, jotta saamme huovan jäämään kiinni. Ja tietysti tällaisten, ja auttaahan tämä tietysti sitten vielä tässä huovan päälle taivuttamisessakin tämä lämpö, mutta sen voi tehdä muillakin tavoin kuin kosanipolttimella. Tämähän on monelle amatöörille hieman ehkä turhankin raju väline, ja aina tällaista käyttäessä pitää muistaa se, että alkusammutuskalusto pitää olla lähellä. Ja meillähän on siellä kuvan ulkopuolella tietenkin 12 kilon. Siellä kuvan ulkopuolella on 12 kilon A, B, C, D, E, F luokan sammutinta. Näin. Näkemiin. Oikein hyvää ja tiedän, että on yö, kun saavut kotiisi pimeään iltaan, ihmiset. Emme malttaneetkaan lopettaa katontekoa tänään, koska nyt kun saamme sen valmiiksi, niin sitä ei tarvitse enää tulevilta sateilta pressuilla suojata. Tässä vedetään vielä viimeistä, sanotaanko nyt vaikka kermiksi sitten tätä palahuopakaistaletta varten tervaa tähän alle, jota kosanilla sitten kohta lämmitämme, ja myös tuon oviaukon pielet saimme tänään vielä listoitettua, eli huomenna tämä tästä valmiiksi tulee.
tässä vielä lämmitellään huopaa kiinni, että se näin kostealla ja viileällä ilmalla vielä siihen jämähtää. Tämähän nyt olisi tietysti voinut huomisellekin jättää, mutta näin saadaan näihin komedian rakennusvideoihin vähän helkatin meitä kuvaa ja actionia, kun pannaan kosania tohottamaan pimeeseen yöhön. Tällä lailla sitä saadaan teille viihdettä. Te voitte mennä tästä kyllä pikkuhiljaa nukkumaan. Minä jään vielä lämmittelemään ja sitten tietysti hetkeksi palovahdiksi. Palaamme asiaan aamusta. Hei! Komea eikö? Ja koppikaan ei varmaan ole hullu. Teimme sellaisia muutoksia vielä edelliseen suunnitelmaan, että emme taivuttaneetkaan huopaa tähän räystään ylitse, vaan päätimme siihen vielä joskus pellit teetättää, että siitä parempi tulee. Aina kun keksii toisen polun, millä kulkea, on vielä aikaa vaihtaa tietä, kysykää vaikka Robert Plantilta. Eli toisin sanoen aina voimme muuttaa ja tehdä asiat paremmin. Pientä twiikkausta teimme myös tähän suuaukon listoitukseen. Se oli ehkä vähän tylsähkön näköinen, joten muotoilimme siitä tällaisen hieman koiramaisemman laudan käyttäen apunamme vanhaa ystävämme pistosahaa, joka on siitä hieno väline, että se purua edeltään poistaa sitä mukaan, kun ihminen siellä takana sitä työntää haluamaansa suuntaan. Täten luodaan skenaario, jossa kaikki maailmankaikkeuden ja mielikuvituksen geometriset kuviot ovat lähes mahdollista toteuttaa. Tältä se sitten kutakuinkin alkaa lopulta näyttämään, kun sen siihen kiinni tinttaamme. Tällaista siis syntyi noin viikon arki-illan iltatuntien puuhasteluna. Ja tuotantokustannukset eivät olleet paljon mitään, kun meillä materiaaleja jo oli. Jos kuitenkin joutuisit hankkimaan tällaiset kaupasta, pitäisi varmaan pitkälle toista 100 euroa ainakin varata rahaa. Että tällaista tällä kertaa, jos keksit jonkun paremman tavan tehdä koppi, niin tee tai käytä näitä vinkkejä omasi rakentamiseen. Että sellaista. Ja parannusehdotuksia sopii tietysti esittää. Itsekin tuli mieleen yksi juttu. Katon kaltevuushan olisi voinut olla hieman jyrkempikin. Ehkä seuraavassa tai sinä seuraavassa mallissasi haluat tehdä etupäästä yhden hirsikerran korkeamman. Tällöin vesi juoksee paremmin katolta pois. Toisaalta taas autokauppatermein tällainen tasaisempi katto on vain ominaisuus, jossa Heliasialle, jossa maailmaa tarkkaileva lemmikkisi haluaa ja pääsee halutessaan täten paremmin vaikka tänne katolle laillani maailmaa tarkkailemaan. Ja hyvähän tällainen koppi on olla olemassa kaikilla mielestäni, kun voi tulla itsellekin sellainen tilanne, että joskus tuon kameran takana taajalla hertsillä kikattavan kotieläimeni laitan vaikka ulkoruokintaan. Aha.